7. luokan oppikirjan 16. luku. Nationalismi. Nationalismi muuttaa karttaa ja mieltä. Euroopan kartta näytti 1800-luvun alussa huomattavan erilaiselta kuin nykyään. Mantereella oli suuria monikansallisia valtioita, jotka ovat myöhemmin hajonneet, ja vastaavasti paljon pieniä kuningas- ja ruhtinaskuntia, jotka ovat sittemmin yhdistyneet suuremmiksi valtioiksi. Valtiota yhdisti hallitsija, jonka ulkopolitiikan onni tai epäonni määräsi sen, mihin valtion ihmiset ja alueet kulloinkin kuuluivat. Samassa valtiossa asuvien ihmisten kieli ja kulttuuri saattoivat poiketa toisistaan, mutta kovin suurta painoa tälle ei annettu. Uskonto koettiin suuremmaksi erottavaksi tai yhdistäväksi tekijäksi. Kuitenkin jo 1700-luvun loppupuolella Saksassa syntyi ajatus nationalismista, eli kansallisuusaatteesta. Yksinkertaistettuna nationalismin idea oli, että Euroopan kansat erosivat toisistaan. Jokaista kansaa yhdisti yhteinen kulttuuri, jonka tärkein osa oli yhteinen kieli. Jokaisen kansan tulisi asua omassa valtiossaan ja hallita omaa itseään. Samoihin aikoihin syntyi aate- ja taidesuuntaus romantiikka, jossa korostettiin tunnetta, mielikuvitusta ja vapautta. Romantiikan yhtenä ilmentymänä oli kiinnostus oman kansan menneisyyteen, jota nyt ryhdyttiin tutkimaan uudella innolla. Todellisten lähteiden ja tietojen puuttuessa mahtavat kertomukset loivat kansakunnille aivan uutta uljasta historiaa. Nationalismi levisi nopeasti Euroopassa. Vanhat valtiot pyrkivät käyttämään sen keinoja oman valtansa vahvistamiseen. Tämä onnistuikin vanhastaan kohtuullisen yhtenäisissä valtioissa, kuten Ranska, Iso-Britannia ja Espanja. Sen sijaan ottomaanien valtakunnan eli Turkin, Venäjän ja Itävallan kaltaisissa monikansallisissa keisarikunnissa nationalismi toimi hajottavana voimana. Väliotsikko. Italian yhdistyminen. Selvimmin nationalismin vaikutus näkyy nykyisten Italian ja Saksan syntyhistoriassa. Molemmat olivat vielä 1800-luvun puolivälissä jakautuneet useampaan osaan, joista osa vieläpä kuului suurempiin valtakuntiin. Napoleonin kukistuttua pidetyssä Wienin kongressissa Italian niemimaa jaettiin moneen pieneen osaan. Italiassa syntyi pian ajatus niemimaan yhdistämisestä yhdeksi valtioksi. Mahtava esikuva saatiin tietenkin antiikin Rooman valtakunnasta. Pohjois-Italiassa sijainen Sardinian kuningaskunnan kuningas Victor Emmanuel II ryhtyi aktiivisesti yhdistämään Italiaa. Hänen tavoitteenaan oli tietenkin valtion yhdistäminen hänen itsensä hallintaan. Kuninkaan toimiessa keulakuvana käytännön työtä yhdistämisessä tekivät pääministeri Cavour, joka onnistui saamaan tukea Ranskasta, ja Giuseppe Garibaldi. Yhdistäminen alkoi Pohjois-Italiasta, jossa Itävalta joutui taisteluiden jälkeen luovuttamaan alueita Sardinian hallintaan. Tämän jälkeen alun perin merimies ja vapaustaistelija Garibaldi sai Sardinian kuninkaalta luvan tehdä sotaretken pienen sotilasjoukon kanssa Etelä-Italiaa hallitsevaan molempain Sisiliain kuningaskuntaan. Kaikkien yllätykseksi Garibaldi onnistui kukistamaan vastustajansa ja myös Sisilia ja eteläinen Italia liittyivät Sardinian johtamaan valtioon. Tämän jälkeen vielä Venetsia pohjoisessa ja kirkkovaltio Italian keskiosissa liitettiin uuteen valtioon. Vain San Marinon pieni kaupunkivaltio ja Vatikaani paavin alaisuudessa jäivät yhdistyneen Italian ulkopuolelle. Väliotsikko. Saksan keisarikunta syntyy. Saksan alue oli perinteisesti jakautunut useisiin pieniin ruhtinaskuntiin. Keskiajalla niitä oli yli 500 ja vielä Ranskan suuren vallankumouksen alkaessa yli 300. Wienin kongressissa pieniä alueita yhdistettiin niin, että Saksan alueella oli 39 erilaista hallinnollista aluetta. Napoleon oli valtakaudellaan alistanut hajanaisen Saksan ja pakottanut sen noudattamaan käskyjään. Kun Napoleon kärsi tappion Venäjän retkellään, saksalaiset ryhtyivät varustautumaan osallistuakseen Napoleonin vastaiseen liittokuntaan. Tämä nosti nationalismin ennennäkemättömän kukoistukseen Saksassa. Wienin kongressin jälkeen Saksan suurimmaksi valtioksi noussut Preussi ryhtyi nostattamaan yhteishenkeä eri saksalaisissa valtioissa. Yhdistyminen ei kuitenkaan sujunut sopuisasti, vaan suurin osa valtioista vastusti Preussin ylivaltaa.
Yhdistyminen kuitenkin toteutui, kun Preussin pääministeriksi tuli kovaotteinen Otto von Bismarck. Hän oli taitava diplomaatti ja poliitikko ja kykeni solmimaan Preussille edullisia sopimuksia sekä ulkovaltojen että saksalaisten valtioiden kanssa. Kuitenkin hän oli häikäilemätön ja katsoi, että ulkoinen vihollinen yhdistäisi Saksan kansan parhaiten. Siispä ensimmäinen sota käytiin voitokkaasti pientä Tanskaa vastaan. Tätä seurasi sota saksankielisen alueen entistä johtovaltiota Itävaltaa vastaan. Lopuksi sodittiin vielä Napoleon III johtaman Ranskan kanssa vuosina 1870-71. Kun Ranskakin saatiin kukistettua, voitiin Versailles linnassa julistaa Saksan keisarikunta syntyneeksi. Itävaltaa lukuun ottamatta kaikki saksankieliset valtiot olivat yhdistyneet yhdeksi valtioksi keisari Wilhelm ensimmäisen alaisuuteen ja Manner-Eurooppa oli saanut uuden voimatekijän. Bismarck pyrki tämän jälkeen säilyttämään rauhan Euroopassa liittoutumalla Venäjän kanssa Ranskaa vastaan, mutta uuden keisari Wilhelm II noustua valtaistuimelle Bismarck sai väistyä ja Saksan ulkopolitiikka muuttui. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Eurooppa Napoleonin kukistumisen jälkeen. Punainen viiva Saksan alueella on niin sanottu Saksan liitto, eli Itävallan johtama saksankielisten kuningas- ja ruhtinaskuntien löyhä liitto. Kuvan lähde. Wikipedia. Kuva 2. Kaksi hyvin tunnettua romantiikan tyylisuuntaa edustavaa maalausta ovat Caspar David Friedrichin Vaeltaja sumumereen yllä ja Francisco de Goyan Kolossi. Friedrichin teosta pidetään yleisesti jopa romantiikan tyylisuunnan tyypillisimpänä teoksena. Luontoa ei pyritä kuvaamaan todenmukaisesti, vaan taiteilija luo ideaalin, tyyppikuvan, jossa tunnelma on realismia tärkeämpää. Goyan teoksessa myyttinen jättiläinen vaeltaa pitkin maita ja mantuja ihmisten paitessa hänen tieltään. Kuvien lähde. Wikipedia. Kuvien yhdistäminen. Jussi Kämäräinen. Kuva 3. Kuvassa Itävalta-Unkarin keisarikunta ja sen kansat. Tärkeimmät kansallisuudet ovat saksalaiset, jotka on kuvattu punaisella, ja unkarilaiset, jotka on kuvattu vihreällä. Kuvan lähde. Wikipedia. Kuva 4. Italian niemimaan valtioiden rajat ennen yhdistymistä 1800-luvun puolivälissä. Kuvan lähde. Wikipedia. Kuva 5. Kuva Saksan liitosta ennen Saksan yhdistymistä. Punainen viiva rajaa liittokunnan aluetta. Kaakkois- ja eteläosassa oleva kellertävä alue on Itävallan keisarikuntaa, joka jäi yhdistyneen Saksan ulkopuolelle. Kuvan lähde. Wikipedia. Kuva 6. Kuvassa Preussin kuningas Wilhelm I kruunataan Saksan keisariksi Versailles peilisalissa. Tämä tapahtui heti Ranskan antauduttua ja oli suuri nöyryytys ranskalaisille, koska se tapahtui heidän entisessä kuninkaan linnassaan. Keisari seisoi korokkeella ja Saksan yhdistymisen arkkitehtinä toiminut kansleri Otto von Bismarck seisoo kuvan keskellä valkoisessa univormussa. Kuvan lähde. Wikipedia. Luku 16 päättyy.